Tervepä terve. Kerropahan nyt teille taas tästä, onko tämä Suomi oikeusvaltio? Tämä varmaan on kiinnostava aihe. Suomessa on semmoinen uskomus, että tämä on oikeusvaltio ja täällä saa kaikki oikeutta. Tässä joku aika sitten oli video tuolla netissä. Ja siinä haastateltiin professoria. Professori sanoi, että Suomessa tehdään paljon vääriä päätöksiä. Minäkin olen samaa mieltä, että Suomessa käsittääkseni tehdään vääriä päätöksiä oikeusistuimissa. Niinhän tämä professorikin sanoo. Mutta kun professori kerkesi sanomaan, niin heti tuli sinne kommentteja, että ei tehdä, että väärässä olet, että Suomessa tehdään aina oikeita päätöksiä. Kyllähän se professori tiesi sen, että tehdään vääriä päätöksiä. Ei hän olisi muuten tällaista lausunut. Niin, mutta Suomessa sitä varjellaan, sitä oikeuslaitoksen koskemattomuutta. Ei myönnetä, että on tehty vääriä päätöksiä. Ne painetaan villaisella. Niitä ei päästetä julkisuuteen, niitä vääriä päätöksiä. Koska oikeuslaitokselta menisi maine ja tuomareilta. Tämä on siihen syy. Oletteko nähnyt lehdessä juttuja, että oikeuslaitos teki, käräjätuomari teki väärän päätöksen? Jos olette nähnyt, niin kertokapa minulle. Mutta Suomessa tehdään vääriä päätöksiä oikeusistuimissa. Se on tosi juttu. Minäpä kerron nyt yhdestä väärästä päätöksestä. Siitä on mulla monta tiedossa. Että käräjätuomari kirjoitti tahallaan väärän päätöksen. Tuomio. Asia oli näin, että yhdistyksen sihteeristä oli kysymys. Ja sitä yhdistys oli Lionslupi-yhdistys. Kysymys oli siitä, vastasiko pöytäkirja kokouksen kulkua. Oliko pöytäkirja kokouksen kulun mukainen? Kysymys oli nimenomaan siitä, oliko kokouksen pöytäkirja kokouksen kulun mukainen? Että oliko siellä kaikki tiedot oikeita vai vääriä? Korostan vielä, että kysymyksessä oli Lionslupin yhdistyksen hallituksen kokous. Lähtökohta oli se, että kokouksen pöytäkirjaan oli merkitty sihteeriksi henkilö, joka ei ollut paikalla. Ruksia ei ollut hänen kohdalla, että olisi ollut paikalla. Ketkä oli paikalla, niiden kohdalla oli ruksi. Eli on ollut paikalla. Sitten tämä sihteeri, kun ei ollut paikalla, niin hänen kohdalla ei ollut ruksia. Eli pöytäkirja osoitti, että sihteeri ei ollut paikalla. Ja tämä asianomainen sihteeri vakuutti totuusvelvollisena, että hän ei ollut siinä kokouksessa paikalla, mistä se pöytäkirja on tehty. Ja sitten vielä eräs henkilö sanoi, myös, että sihteeri ei ollut paikalla. Ja vielä neljäskin henkilö sanoi, että sihteeri ei ollut paikalla. Eikö tämä ole nyt todistettu, että sihteeri ei ole ollut paikalla? Jos näin moni henkilö vakuuttaa ja vielä pöytäkirja on tositteena, että se ei ole ollut paikalla, kun ei ole ruksia hänen kohdalleen merkitty.
Ja itse asianomainen vakuutti, että hän ei ollut siinä kokouksessa paikalla. Mutta mitä teki käräjätuomari? Käräjätuomari kirjoitti tuomio, että sihteeri oli paikalla. Voiko näin tyhmäsi kirjoittaa oikeasi, että se olisi ollut paikalla? Tästä on näyttö olemassa. Käräjätuomari kirjoitti tuomion, sihteeri oli paikalla. Onko tämä oikea päätös? Ja käräjätuomari totesi, että koska sihteeri oli paikalla, pöytäkirja vastasi kokouksen kulkua. Kokouksen pöytäkirja ei ollut väärinnetty. Tuomari kirjoitti näin. Näyttö on. Tehdäänkö Suomessa vääriä päätöksiä? Tähän on helppo vastata. Professori oli oikeassa. Ja myös tämä samainen professori sanoi siinä, että ihmisillä on sellainen käsitys, että hovioikeudessa kolme tuomaria katsoo sen asian ja kirjoittaa nimensä alle. Tämä professori sanoi, että asia on niin, että yksi tuomari vaan sen katsoo sen asian. Ja muut kaksi panee nimensä alle, asiaan tutustumatta. Minulla ei ole tähän asiaan muuta näkemystä, vaan tämän professorin näkemys. Että sielläkään ei kolme tuomaria katso sitä asiaa, vaan yksi tuomari tekee ratkaisun. Mutta tämä tekikö tuomari siinä virkavirheen, kun kirjoitti, että sihteeri oli paikalla? Vai syyllistyykö tuomari jopa suurempaan rikokseen? Onko tämä väärän asiapaperin kirjoittaminen vai mikä tämä on? Sitä en ole vielä selvittänyt. Mutta tuomari tekee virkaan astuessaan tuomarin valaan, että vakuuttaa noudattavansa lakia. Se on laissa määrätty se tuomarin valaa. Ja jokainen käräjätuomari joutuu tekemään tämän tuomarin valaan. Mutta tässä tapauksessa tämä on vain yksi tapaus tässä asiassa, tämä pöytäkirja. Vastasiko pöytäkirja kokouksen kulkua? Mitä virkaa näillä todistajilla on silloin, kun tuomari kirjoittaa pöytäkirjaan totuuden vastaisen asian? Sihteeri oli paikalla. Näin se on. Jos et usko, että näin on asia, niin minä pysyn tämän todistamaan. Että tuomari on kirjoittanut totuuden vastaisesti lauseen, että sihteeri oli paikalla. Kotona se on silloin ollut tai jossakin muualla, mutta ei se ollut sillä kokouksessa. Tässä on monen henkilön lausunut pystyy tämän esittämään, että ei ollut sihteeri paikalla. Tämä on tämä Suomessa tämä oikeuslaitoksen toiminta niin mennyt nyt ainakin viime aikoina huonompaan suuntaan. Ilman kun tämä professori oli huolestuneena videon tehnyt. Ja myös tämä poliisi. Ei sekään saa puhtaita papereita. Tästä poliisin toiminnasta en puhu suuremmin nyt. Mutta jos teette ilmoituksen, rikosilmoituksen poliisista, minä tiedän jo mikä on vastaus. Ei ole syytä epäillä. Tämä on se
ikimuistoinen lause aina kaikissa asioissa, mitkä poliisi tutkii, jos päättyy siihen näkemykseen, että ei ole rikoista tapahtunut, se kirjoittaa, ei ole syytä epäillä. Ei, vaikka olisi kuinka syytä epäillä, niin se kirjoittaa, että ei ole syytä. Mutta näin on tämä oikeuslaitos mennyt tänä päivänä, että siihen ei ole minulla minkäänlaista luottamusta. Kuka luottaa, niin hänellä on silloin luottamusta, vaan minulla ei ole oikeuslaitoksen toimintaan luottamusta. Siksi minä tämän tuon videolla esille. Tekeekö oikeuslaitos oikeita päätöksiä? Kokemuksella voin vastata, että ei tee. Kaikissa tapauksissa. Mutta jos on ihan mitätön juttu, missä ei ole mitään menetettävää. Karamellipussin varastaa kaupasta. Niin siitä se tekee päätöksen, syyllistyy näpistykseen. Näitä ne kyllä mielellään tekee tämmöisiä pikkujutuista päätöksiä. Mutta kun tuomari joutuisi vastuuseen, niin niistä ne ei tee. Mutta tässä on kysymyksessä Lionslupin yhdistyksen hallitus. Onko sillä jotain merkitystä asiaa, minkä takia tuomarit tekee vääriä päätöksiä? Jos olisi jossakin muusta yhdistyksessä kysymys, niin saattaisi olla niin, että siellä tehtäisiin sitten oikeita päätöksiä. Minä tuossa vähän aika sitten kuunneltiin, minkälainen näkemys oli ollut markkinatapahtumiin, minkälainen välikohtaus siellä oli ollut. Hän omiin sanoin kertoi, mitä oli markkina pääportilla lipunmyyntipisteessä havainnut. Tosiasiassa hän ei havainnut mitään, mutta hän kertoi havainneensa ja rauhoittaneensa tilanteen. Kuunnellaan seuraavaksi, minkälainen näkemys oli toisella henkilöllä kyseisestä asiasta. Onko asiat yhteneväisiä? Lähti liikkeelle silloin markkinoista ja markkina-aamupäivällä ja siinä tapahtui siinä pääportin lipun myynnissä ja siinä oli neljä ihmistä lipun myynnissä ja minä ja pari, jotka myyttiin lippuja, Luomisen Basiikka myi lippuja ja siinä rupesi sitä jonkun verran jo porukkaa tulemaan siihen, että semmoinen pieni kiirettä vaikuttaa sitten jossakin vaiheessa sitten rupesi olemaan, niin sitten yhtäkkiä sitten havaittiin siitä pisteen ja sieltä kuului huutoa ja helskausta ja se kierteli sitä ja se kesti, en nyt enää muista, että mitä siinä keskusteltiin, mutta semmoinen uhmaava käytös naishenkilöä kohtaan. Ja koska se sitten niin kuin aiheutti siihen häiriötä, niin sitten no, muista, että kuka sitä sanoi. Olisiko Pasi sitten varmasti sanonut, että pakko soittaa nyt. Tammelin myöhäinen oli presidentti silloin ja niin kuin sitä järjestyksestä vastaava tai sen tilaisuudesta vastaava ylin henkilö, että tai Janne sinne, että raapottelemaan tuo tilanne ja siitä meni joku aika sitten, niin Janne tuli sitten sinne ja otti sen tilanteen haltuun ja raapotti sen tilanteen ja ohjasi siitä tilanteesta. No mitäs tykkäsitte henkilön kertomuksesta? Tällaisen kertomuksen hän nyt kertoi markkinatapahtumista. Oliko yhteneväinen aiemmin kuulun kanssa? Ja kuinka vakuuttavalta tämä vaikutti? Kyllä epäilyttää, onko Suomi oikeusvaltio. Tämä henkilö oli kuullut ja havainnut melskausta ja uhmaavaa käytöstä.
Tässä on paperi sieltä maalaismarkkinoista 2017. Ritiikki palaveristä tehty muistio. Tällainen muistio aina tehdään, kun on markkinat ollut. Niin tässä on sitä 2017 markkinoilta. Katsotaan ensinnä tämä lipun myynti. Tällä lipun myyntipisteellä sanottiin olleen sen välikohtauksen. Tässä ei puhuta mitään, että olisi ollut välikohtaus. Miehistövajetta on ollut ja vaihtomiehiä tarvittaisiin. Ei lipunmyynnissä ole havaittu, että olisi ollut häiriöitä. Tähän ne olisi merkitty. Ihan on menneet hyvästi. Ja tässä on sitten tämä järjestysvartiointi. Järjestyshäiriöitä ei esiintynyt. Ei esiintynyt järjestyshäiriöitä, on tähän kirjoitettu. Tuossa lukee, että kaikki meni mallikkaasti. Ja yövartiontakin on vaan maksana markkinapaikan verran. Tästä tämä on, että ei ole ollut häiriöitä. Järjestyshäiriöitä ei esiintynyt. Ja katsotaan vasta, kuka tämä on kirjoittanut. Täällä on tämä tuttu henkilö, kuka on kirjoittanut tämän muistion. Viime kerrallahan me kuultiin, että tämä oli nähnyt siellä lipun myyntipisteellä häiriöitä. Välikohtauksen sanoo nähneensä tämä samainen henkilö. Mikä tässä on tämän kirjoitanut tämän muistion. Ei ole ollut häiriöitä. Kiitoksia katselijoille. Jos jollakin on kokemuksia tästä oikeuslaitoksen toiminnasta, otappa yhteyttä. Onko kokemusta siitä, että käräjäoikeus tai oikeusistui ei ole tehnyt oikeita päätöksiä? Nämä olisi tärkeitä tietoja, että kaikki tietäisi sen, että tekeekö oikeuslaitos Suomessa oikeita päätöksiä. Onko tämä oikeusvaltio niin kuin sanotaan olevan? Ja saako tavallinen kansalainen oikeutta? Jos et ole saanut, ota yhteyttä. Julkisuuden myötä näitä asioita saadaan hoitettua. Lehdistö kun kirjoittaa mielellään julkishenkilöiden yksityiselämästä, ne ei minua kiinnosta. Minua kiinnostaa, onko oikeuslaitos puolueeton ja tekeekö se oikeita päätöksiä. Ota yhteyttä, jos asia on sulla jotakin kertomista. Kiitos.